No niin, täällä taas jälleen kerran ja hyvää isänpäivää kaikille iskille ja varmaankin kaikki iskät tykkää katsella hyviä VHS-löytöjä, joten niin sen pidemmittä puheitta, mennäänpä itse asiaan. Mä otin tästä taas, mullahan on nämä kaksi kasaa näitä laatikkoja, niin mä otin nyt randomisti kolme laatikkoa pois tuosta päältä ja nyt mä otan ton laatikon tosta ja mä en todellakaan tiedä, mitä just tässä laatikossa on, joten niin kuin, käydäänpäs nyt asiaan sitten, että niin kuin, VHS kehiin. Oi vittu, nyt se puuttu, oi vittu. Oi, perseen suti, no niin. Okidoke, jaha, ja heti, mikä mua pistää silmään on, ei perkele. The Burning, Koston liekit, United-filmin saakelisti leikattu, videonästi ja Suomessakin kielletty hyvä elokuva. Mun mielestä niin kuin yksi 80-luvun slasher-aallon niin kuin parhaimpia teoksia on tämä Tony Meilamin elokuva, missä on Tom Savinin loistavat efektit. Mikäs tässä on hieno tarra? Tässä on 0 markkaa, ei viikonloppu, jotain. No mutta kuitenkin, upea kansi, Koston liekit ja ilmeisesti niin kuin leikkauksistaan huolimatta niin kuin kohtalaisen haluttu kasetti, koska niin kuin, ne muutavat kerrat, mitä on Huutonetissä sen nähnyt, niin se meni peräti 80 se yksi, mikä ei kyllä mun mielestä ole kyllä tämän kasetin arvo, mutta niin kuin kuitenkin jokut siitä on valmis paljonkin maksamaan, mutta niin kuin, ai Koston liekit. Aikaisemmin jossain videossa mä esittelin sen betanauhan, mutta kyllähän tää on ehtaa VHS-laatua. Sen näkee jo heti kasetista, että niinku kunnon mohlo VHS-kasetti se on. Ja vihdoinkin mä saan sen kaapattua ja kenties jonain päivänä verrataan vähän leikkauksia sitten tuolla videobutcherissa. Käykää tykkää sivusta, jos ette ole vielä tykännyt. Noniin. Joo, Erämään laki vuonna 2099. No sinähän on heti titteli, mikä ainakin vetoo tähän poikaan kyllä. Oi, Rising Storm. Hetkinen, onkohan mulla tää hyllyssä? En tiedä, mutta niin kun, joo, tää on selvästi tämmönen Mad Max ripoffi. Ehkäpä tuo pitää katsoa sitten. Ja hei, Varbus 2. No voi jumalauta, tämähän on kyllä ollut jo pitkään hyllyssä. Ja hei, mä tykkään tästä niin kun, tehtävä on mahdoton. Matka yli 500 mailia vihollisen maaperän vain pelastakseen vanhan sotilaan kunnian. Joo, mä tykkään tästä niin kuin Mark Gregorin varustuksesta tässä elokuvassa. Eli jos tää malttaa tarkentaa tää kännykkä tohon, niin joo. Niin siis kuten näette, niin sillä on niin kuin tommonen nahkatakki, bootsit ja farkut ja konepistooli. Eli sen pitää 500 mailia. Mikähän se olisi kilometreissä? Jumalauta. Siis se olisi varmaan joku 700 kilometriä, niin koittakaapa joskus kävellä 700 kilometriä pelkät maihin nousu kengät ja niin nahkatakki päällä. Vielä niin kuin sillä, että joku yrittää ammuskella sua vähän väliä, niin se saattaisi olla kyllä niin kuin todella vaativa tehtävä. Ja sitten, oi, Sam Peckin pahin parhaita, Bring Me the Head of Alfredo Garcia. Sehän olikin tuolla jo jossain välissä tossa, tuokaa Alfredo Garcian pää löytyy tuolta. Mutta eli siis tässähän on nyt, puhutaan kakkoskappaleesta, siis loistava filmi, loistava elokuva, joo. Ja sitten, oliks tää nyt joku tästä kannesta mä kyllä tykkään, niin kun siis tommonen isobosainen nainen, millä on panosvyöt tissien edessä, niin kun, siis noi panokset, ne on pakko olla rasvasia, niin kun, siis niin kun, nämä tissit kyllä, niin kuin, en kyllä menisi imeskelemään näitä nännipihoja ihan heti, niin kuin, ellei toi kävisi suihkussa, koska varmaan maistuisi nämä nännipihat niin kuin ihan niin kuin konepistooli niin kuin pyssyy rasvalle kyllä toi jälkeen. Mutta niin kuin, joo, Sarahilla on vain yksi päämäärä, tappaa kapinallisten johtaja. Well, good luck with that. Nämä on just niitä semmoisia hetkiä, kun tietää olevansa oikean harrastuksen parissa vai mitä. Ja sitten Charlton Hestonin elokuva The Awakening. Thorn Emin varmaankin sangen harvinainen julkaisu. Ja tämä on, eli tekstit on suomeksi kyllä. Onpa muuten paljon tekstiä. Kuka tämän jaksaa lukea niin oikeasti? Tämä sakeli romaani tämä takakansi.
No mutta en tiedä, elokuva vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta. Tämä on joku tämmöinen vähän thrilleri-kauhumeininki, missä ja Charlton Heston, se on aina äijä, NRA-äijä. No, ei mulla siitä kauheasti ole hyvää sanottavaa NRAsta, mutta niin kuitenkin. Jaha, Bathamin painajainen. No vittu, kansi on kyllä päräyttää heti. Eli tommonen niin kuin sidottu, vähäpukeinen nainen. Ei, itse asiassa ei mikään vähäpukeinen, vaan niin kuin, siis ihan alasti. Mutta Nightmare in Bedham County. Joo, ja VTC, kultakantinen laatujulkaisu. Tarviikin katsoa, kyllä. Ja, jaha, Juggernaut, kaappaus merellä. Tämä ei siis ole Steven Seagalin kaappaus merellä, vaan tämä on joku toinen kaappaus merellä. Ui, vittu, mulle soitetaan, mutta en mä nyt vastaa, koska mä kuvaan VHS Finland. Unboxer-video, niin, joo, onpa muuten hieno kansi, tommonen niinku maalaus, vähän niinku puoliksi veden alla ja tällä, no, ja siis niinku toi tota noin, niin Richard Harris on aina mies minun makuuni, kyllä, ja sittenhän täällä on, hei, Wes Craven, tää on niin huono filmi, tää on siis niin perseestä, Swamp Thing, mutta niinku käsittääkseni tääkin on aika harvinainen kasetti, ainakin niin kuin, siis mitä on huutonetissä katsot, se on aina plus 30 euroa, on, muistaakseni on tämän kasetin hinta, ja siis tämä on niin perseestä, löytyy tämä kyllä DVD-näkin, mutta niin kuin siis, jos ei ole nähnyt, niin en kyllä suosittele tämän elokuvan katsomista, joo, ja hei, alkuperäinen Hollywood-klassikin King Kongi. Ne, jotka ei ole tätä elokuvaa nähnyt, niin suosittelen kyllä niin kuin välittömästi katsomaan. Eli siis alkuperäinen 30-luvun mustavalkoinen King Kongi, valmistui vuosi 1933. Joo, ja siis niin kuin tämä on vielä tämä Gerrit Video, niin leikkaamaton alkuperäisversio. Ja sikäli mikäli oikein muistan, niin, tota noin, niin alkuperäisestä teatteriversiosta oli leikattu, missä merimiehet niin kuin joutuu rapujen vai mitä ne on niin kuin syömäksi tai jotain tämmöisiä vähän semmoisia makaberimpia kohtauksia. Niin ja se missä niin kuin King Kongi heittelee niin kuin ihmisten päälle niin kuin talon kattoja ja tällainen. Ne oli leikattu alkuperäisversiosta, mutta niin kuin sittenhän miehän, se on varmaan 80-luvulla restauroitu sitten niin kuin alkuperäiseen loistoon. Ja siis niin kuin kenties yksi parhaimmista tämmöisistä jättiläismonsterielokuvista, mitä on ikinä tehty. Ja vielä tänäkin päivänä niin säilyttää kyllä niin kuin mielestäni niin kuin häpeämättä ollenkaan niin kuin tehonsa loppuun asti saakka. Joo, mennään eteenpäin. Ja sittenhän meillä on tota noin, Jack Palance. Kyllä, ammattitappajan muotokuva. Komea kansi. Siinähän tämä on. Jack Palance siinä tota noin, niin, mun mielestä rujot piirteensä kasvoihin Jack Palance sai, kun se oli toisessa maailmansodassa, se oli ilmeisesti hävittäjä lentäjä, vai oliko se Korean sodassa, en mä tiedä, todennäköisesti Korean, koska niin kuin, ei se nyt niin vanha äijä ole, että se olisi ollut toisessa maailmansodassa, mutta niin kuin, hei, voin puhua paskaakin, mutta anyway, niin se oli hävittäjä lentäjä ja se kone putosi ja sitten se joutui niin kuin kasvoleikkaukseen siitä ja kyllähän Jack Palance on tuttu B-elokuva mies, että tota, noin paljon italialaisessa filmissä ja kaikissa ollut. Ja mä en tiedä itse asiassa, onko tää italialainen, ei varmaankaan, kai se on ihan amerikkalainen, koska siinä on myös, ai, Richard Roundtree, motherfucker, bad motherfucker. Mikäs tää on? Kuolemantalo. Ai, kalmiston asukkaan. No niin, eli Kuolemantalo. The House of the Dead. No, voisiko ne enää niin kuin geneerisempää kauhuelokuvan nimeä olla? Ei kauheasti. Mutta luokka on horror ja kategoria todellakin ikäraja kielletty lapsilta. No joo. I don't know. Täytyypä tutustua tähän elokuvaan. Ja sitten hei! Oi. Väkivallan vihollinen 2. Charles Bronson, Cannon Group Production,
Death Wish 2, ja tämä on maksanut 4,20, eli siis ei pelkästään 4 euroa, mutta nämä on vaatinut vielä 20 senttiä siihen päälle, koska tämä on niin hyvä elokuva. Ja siis tämä on niin hyvin leikattu, että tässä ei kyllä paljon näy yhtään mitään. Eli siis Death Wish 2 on mielestäni kyllä ehkä, no ei, en mä sanoisi, että olisi Death Wish-sarjan parhaita, mutta niin kuin kernaasti kyllä niin kuin siis sillä lailla, mielenkiintoisempia ainakin sensuurihistoriansa takia, eli sitähän on USA:ssa niin kuin paljon leikattu R-ratingia varten, niin kuin esimerkiksi siis nimenomaan tätä raiskauskohtausta ja sitten se, missä Charles Bronson eli Paul Kersion tytär tappaa itsensä hyppäämällä tuohon, mikä se oli, piikkilankaita, ei vittu, mun täytyy nyt vastata, kun tämä yksi pommittaa mua niin saatanasti, joo okei, palataan kohta. Asia. Mä vastasin puhelimeen, mitään tärkeää on ollut, mutta niin kuin palataan aiheeseen. Beverly Hillsin vampyyrit näyttää tosi paskalle, mutta hei, ohjaajana on vanha kunnon Jim Wynorski. Missä se lukee? Ei kun Fred Olen Ray, vittu. Mitä mä puhun taas niin kuin ihan sekavia juttuja. No joo, mutta Fred Olen Ray on tämmönen tits and ass ekspertti, kuten varmaan alan harrastajat tietävät. Ja Beverly Hills Vampyyrit, niin en ole nähnyt, mutta niin siis ehdottomasti katsomisen arvoinen kela kyllä varmasti jossain vaiheessa, viimeistään eläkkeelle. No, mennään eteenpäin. Oi, yksin kaikkia vastaan. Ai saatana, tää on kova filmi. Kaspar Noe, Seul contre Tous. Ja tää on mun mielestä yllättävä, siis tää on uusi tota julkaisu, vaikka elokuva on 98, mutta muistetaan julkaisu 2000-luvulla, niin mä etin tätä oikeasti tosi pitkään, että yksin kaikkia vastaan, niin kuin, siis tää on niin huippufilmi, ja siis mä tykkään, tää äijä on niin jotenkin, siis sitten varmaan Joe Spinellin jälkeen Maniakissa, niin tää on varmaan vastenmielisimpiä äijä ikinä elokuvissa. Se puhuu, että vittu, katso, tulee sitä pääsiäisestä monologia, että vittu, toki satana hintti, satana, vittu, mä tapaisin satana hintti, satana, niin kuin. Ja siis niin kuin, oikeastaan mä voisin vittu katsoa, että tää ei ole niin kuin tänä iltana, koska niin kuin, siis mä oon pitkään odottanut sitä, että pitää katsoa yksin kaikkia vastaan. Siis vittu, siinä on kova kela, tässä on kova kela, niin kuin. Jos tykkää niin kuin esimerkiksi tota Irreversible, niin varmasti tykkää kyllä niin kuin Seul contre Tousistakin. Tappo tuulella! No jumalauta, varsinkin kun kattelee uutisia, niin on aina kyllä niin kuin tappo tuulella. Ja tässäkin on Lee Van Cleef, niin se on heti tappo tuulella. Oi, länkkäriä. Länkkäriä muuta on kyllä vitusti hyllyssä, kattomattakin. Niin kuin, siis se ei ole mun suosikkigenre missään nimessä, mutta niin kuin sitä niin kuin on paljon, se on haluttu genre kuitenkin suomalaisissa videohankinnoissa, kyllä. No, Kuningas Salomonin aarre. Joo, näyttää varsin puisevalle vanhan ajan seikkailuelokuvalla. David McCallum on siinä, patsastelee varmaan, ja varmasti puhutaan niin kuin ihan vitusti, niin kuin, on tosi tylsä, todennäköisesti. Hot Blood, kuumat tunteet. No niin, hello dear. Sylvia Kristel. No niin, kaikkihan tietää Emanuellen, niin siinähän se on taas varmasti uudessa eroottisessa elokuvassa. Mutta mitä? Miksei täällä ole takakannassa tissin kuvia? Ihme filmi. Sylvia Kristel, mutta ei niinku yhtään tissiä kannessa. Mitähän nämä Showtimein äijät on miettinyt, että niinku, ette sä niinku ymmärrä, miten tissifilmiä myydään, saatana. Pistäkää tissiä kanteen. Jaha, sotilasopisto. Tää on niinku varmaankin joku tämmönen poliisien opisto, niinku klooni, obviously kyllä. Joo, näyttää niinku suorastaan ratki riemukkaalta heti kansista. Oo, hieno takakansi kyllä. Joo, en tiedä tästä yhtään mitään. Mutta hei, siinä oli tämmönen loota oli sitten. Ja tota no niin, sitten me jatketaan seuraava kerralla näitä, käydään läpi sitten, mutta ei jumalauta oikeesti. Hohoja, voi vittu! Täällä oli tullut postissa uusi paketti ja nyt siis niinku sateenkaarta. Nyt käydään läpi sateenkaarta oikeesti. Kai mun on pakko tässä yhteydessä tääkin laatikko käydä läpi. Okei. Tästä tulee pitkä video, mutta niinku mitä sitten. Kotimaista kuvaa. Sadan miekan mies. Voi vittu, tää on harvinaisempaa kuin paska.
No, mikä ei ole kyllä kauhean harvinaista, nimittäin sitähän riittää. Mutta niin kuin, joo, eli mustavalkoinen 50-luvun kotimainen elokuva Nordic Videon sateenkaari julkaisuna Sadan miekan mies. Joo, en ole nähnyt ja veikkaan kyllä, että en ole kauheasti mitään menettänyt. Ja jos sateenkaarisarjasta puhutaan, niin tämä on varmaan se yleisin, mikä tulee ihmisillä vastaan. Eli kun valot sammuvat. Tässähän tämä nuori Kloppi, mä oon tämän joskus kattonut, nuori Kloppi, mikä niin kuin esittää näitä kaikkia kauhumonstereita sitten niin kuin tässä ja tappaa ihmisiä. Eli juonihan on kopsattu niin kuin suoraan tuosta Vincent Pricein tuosta Theatre of Bloodista melkeinpä. Vähän kahveita välissä tuossa. Ja sitten on hei, Bud Spencerin kela, he ratsastivat yhdessä. Nordic Videon julkaisu, ja nämä on kyllä niin kuin harvinaista kamaa, kyllä, oi, oi, oi. Ja niin kuin mä äsken niin kuin noista puhuinkin länkkäreistä, niin niitä on paljon, ja tämä on yksi näistä, mitä en ole nähnyt. Ja sinne hyllyyn menee sitten odottaa parempia päiviä. Ja sitten, nyt on harvinainen kuva. Timanttivarkaus Riossa, eli siis Klaus Kinski, tämmönen italo vai mikä tämmönen eurotrilleri. Ja oi oi, mikä kansi, kunnon molokannet, ja siis todella, todella harvinainen julkaisu, kyllä. Ja hieno muuten kansi, tulee mieleen vähän toi Michael Mannin The Thief. Joo, en osaa filmistä sanoa muuta kuin, että niinku saakeli hieno kansi. Sitten Flavian verinen kosto. Ja tässähän on KM-videon, ei kun siis toi Trix-videon julkaisu. Tää on niinku paljon harvinaisempi kuin tää Videotimein julkaisu. Ja siinähän on hieno piirretty kansi. Ja ilmeisesti, hei, mä tiedän tän hintalapun. Tää näyttää ihan Tampereen elokuva-aita hintalapulta. Eli joskus se on varmaan sieltä ostettu. Ja hinta on varmasti ollut 80 markkaa, mikä on kyllä, olisi niinku hyvin edullista kyllä tästä elokuvasta. Todella hieno julkaisu, hyvä elokuva. Jos ei ole tuttu, kannattaa ehdottomasti katsoa. Mennään eteenpäin. Ja jälleen kerran lisää mustavalkoista kotimaista elokuvaa. Kalle Kustaa Korkin seikkailut. Kalle Kustaa Korkki, muniansa sorkki. Joo, vittu. No, mitäs tästä nyt sanoisi? I don't know. Että voi olla, että hetki kuluu aikaa. Paljon saa kyllä niin kuin vettä virrata Tammerkoskessa, että VHS Finlandin unboxer-äijä niin kuin tarttuu katsomaan tätä elokuvaa. Puhuin siis Kalle Kustaan Korkin seikkaa. Mennään eteenpäin, eli Nordic Videolla liekehtivä helvetti. Vau, mikä kansi, on kyllä tosi cool. Joo, siistiä. Mennään eteenpäin. Nyt tää menee tosi pitkälle. Sitten hei, Terence Hill. Joo, ja Bud Spencer. Trinity ratsastaa jälleen, ja nyt puhutaan taas jälleen kerran niin kuin todella harvinaisesta Nordic Videon julkaisusta sateenkaarikansin. Ja kuten myös nämä kaksi viimeistä Pukkihotellissa. No niin, hyvä kansi. I like it. I fucking love it. Joo. Tämä on ilmeisesti näitä tämmöisiä nahkahousu saksalaisia seksikomedioita, mistä mä nyt en osaa sanoa juuta enkä jaata, paitsi sen, että niin kuin meikälään ei kyllä ihan varmaan ihan kauhean usein ala katsomaan näitä. Ja hei, Bud Spencerista ja Jack Palancesta puheen ollen, siinä on näiden yhteiselokuva, ja varmaankin tämä on taas lännen elokuva. Joo, hallelujaa amigo, no halle fucking luja, ei maa mitään, joo, ei saakeli, siinä on taas vähäksi aikaa meikäläiselle leffuja skannattavana. Paljon sateenkaarta, vitu harvinaista kamaa, vittu ei tullut halvalla postiluukusta, mutta niin kuin, vittu, minkäs teet, saatana, tää on harrastus, minkä on itse valinnut, ja vittu, siinä mennään, sillä mennään, vittu, ei mahda mitään, että katsokaa, jääkää odottaa sitten seuraavia videoita, kyllä, materiaalia piisaa, aina mä sanon samat jutut, mutta niin kuin, hei, come on, niin kuin, so what, okei, okay,